Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Godbury, sinä et niin hyvässä kuin pahassa. Ja nyt mä teen tämmöstä pientä testiä kautta vertailua tämän mun uuden dynaamisen mikin, EVRE320, ja mun webcam-mikin Microsoft Livecam, olisiko tää ollut 3000 kanssa. Mä olisin tehnyt tämän vertailun tämän EVn ja mun Blue Snowballin välillä, mutta jostain syystä mulla oli vähän ongelmia saada toi Blue Snowball toimimaan, niin mä nyt sitten teen vertailun webcam-mikin ja 300 euron dynaamisen mikin välillä, mikä ei ole hirveän reilu vertailu, mutta tämmönen vertailu me kumminkin nyt tehdään. Eli siis, tällä hetkellä te kuulette mun äänen mun ton webcam-mikin kautta, ja mä pistän tästä nyt justiinsa tän äänityksen pois, ja laitan sitten päälle ton EVn, niin sit voitte kuunnella siitä, että huomaatteko jotain eroa siinä puheessa. No niin. Nyt Humpsista keikkaa. Joo, eli nyt mä laitoin tosiaan asetuksista tän EVn mikin päälle tai käyttöön. Ja nyt mä siis puhun siihen, ja te kuulette nyt sen äänen. Tän pitäisi olla aika paljon parempi äänenlaadultaan. Ja lisäksi, kun tää on dynaaminen mikki, niin tän pitäisi ottaa huomattavasti vähemmän sivulla olevia häiriöääniä. Et jos mä esimerkiksi napsautan sormiani niin jossain täällä, sen ei pitäisi paljon kuulua. Toisin kuin esim. Webcam-mikin tai ton Snowballin kanssa, mitkä molemmat ottaa ääntä niin kuin tosi herkästi joka puolelta. Tämän pitäisi tehdä sitten ainakin jostain gameplay-videoista mukavamman kuulosia, kun ei pitäisi tulla niin paljon näppisääniä ja hiiriääniä siihen taustalle. Mä nyt tästä aukasen nopeasti vaikka WordPadin ja kirjoittelen pikkusen. Tässä kyllä kuuluu nämä äänet, koska tämä ei ole vielä ihan täydellinen, koska mä en ole hankkinut semmoista kunnollista standia ja semmoista telinettä, missä tämä mikki niinku roikkuisi tämmöisten lankojen varassa. Niin sen takia kaikki tämmöiset äänet niin kulkee tätä pöytää pitkin tänne jalkoihin. Ja sitten jalkoja pitkin kulkee tänne mikkiin. Et semmonen ongelma siinä on vielä toistaiseksi. Mut joo, mun mielestä ainakin tää mikki kuulostaa tosi hyvältä. Toivottavasti te ootte samaa mieltä, koska, no, tätä te tuutte kuulemaan mun videoissa tulevaisuudessa. Ainakin gameplay-videoissa. Mä tuun todennäköisesti tekemään jonkun verran jotain semmosia vlogeja ja muita aihevideoitakin, missä mä otan äänet tällä mikillä. Ei tässä sitten muuta. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsit, painakaa peukku ylöspäin. Jos ette tykännyt, painakaa peukku alaspäin. Kommentoikaa, jos on kommentoitavaa. Moi moi!